Tänään jutellaan seksistä. Tämä video on jaettu muutamiin osiin, muun muassa ensimmäinen kerta. Ehkäisyn käyttö. Koska tämä ensimmäinen kerta tapahtui? Minkä ikäisenä? Se on sama asia. Vittu. Ja puhutaan myös vähän pornosta kanssa. Joo, sehän on todellakin sama asia kuin seksi. Rettube. Me molemmat tietään, että luultavasti suurin osa teistä katsoo pornoa. Äijät. Moni varmasti mietittää, että onko se samanlaista se ensimmäinen kerta. Pitäisikö se olla samanlaista kuin pornossa? No ei välttämättä ensimmäinen kerta, mutta niinku ylipäätänsä aina. Että onko se samanlaista kuin pornoa? No ei se ole samanlaista kuin pornoa. Se ei ole todellakaan samanlaista kuin pornoa. Se on showta. Siis sun seksiä. Siis kyllä on todellista taistelua. Taistelu! Rynnitään se nainen sinne vaan. Eli porno on siis tämmöstä lavastettua. Pornossa on mittasuhteeltaan liian iso kyrpä. Ne normaali suomalaisen pippelin pituus on 13,6 senttimetriä. Mistä muistat taulukon? Olen mukana. Okei. Okay. 13,6. Onko se stondikses? Niin on. On. No mitta ei. Löysänä yhdeksi. Ja moni teistä varmaan miettii, että mitä se eka kerta tapahtuu, että kauhean stressi päällä, että vittu, tuuks mä niinku, sä vedät sisään ulos ja sit se on heti reidellä. Toki sä käytit kondomia, eikö niin? Käytit sä jona eka kerralla kondomia? Kyllä mä käytin oikeesti kondomia eka kerralla. Sitä mietittiin ja pohdittiin siinä, että käyttääkö vai eikä käytä, mutta kyllä se nyt siihen sitten päätyi. Mä olisin laittanut vaikka 3 eka kerralla. Päädytään aiheeseen, mitä tää eka kerta tapahtui. Eka kerta tapahtui ihan hyvin, kivoissa, lepposissa tunnelmissa. Sitten siinä menin. Tilanne oli se, että nyt mennään. Ja laitettiin kumiukko siihen päälle. Mua stressasi aivan jäätävästi se, että onko se niin, että mä tuun kauhean nopeasti. Näin se oli. Ensimmäinen kerta, kirjaimellisesti, maksimissaan 25 sekuntia. No hyvin, mutta sehän on ihan huimavaa. Sitten paljon vähemmän voitko enää päästä. No. Kun sä puhuit tosta, että sä tulit nopeasti. Joo. Meitsillä oli se, että kun jännitti niin helisti. Okei. Siis. Niinhän sulla on näistä tuntoa niinku koko alakroppasi kolme. Ei todellakaan. Et se oli niinku, se on niinku... Kihelmöinti on niin normaali tässä siis. Joo, kyllä. Siis, niinku jalat on niinku ihan kuin noissa puuduksissa. Silleen niinku kihelmö ihan törkeästi. Kun tietää, että nyt tapahtuu. Niin ja sit kun sä jännität ja sä puristat ja hiuksista revit ja runnat. Niin ei mä, kyllä siinä kesti oma aikansa niinku pääs siihen maksimaaliseen vuorohuippuun. On siis kahdenlaisia ihmisiä ja näitä meitä ja heitä. Joo. Tää eka kerta siis oli oikeesti tosi neutraali, normaali, ei mitään outoa. Mä jotenkin mua hirveesti hävetti se eka kerta. Mä olin siinä päällä ja sit mä olin sillä, mä olin vaan siinä kun mä olin tullut, mä olin vaan siinä silleen. Mitäs nyt? Mä olin vähän hämmentynyt siihen. Sit mä suurin piirtein tyyliin pyysin anteeksi, että sori tuli. Meitsi eka kerta oli tosiaan semmonen tosi rento. Ei mitään niinku kauhean ihmeellistä ja tosi rauhallisissa merkeissä. Näin se on. Ensimmäinen kerta kannattaa todellakin tehdä tunnetun tyypin kanssa, eikä silleen, että ootte kotiin viimeisessä. Joona Puhakan kanssa. Niin, no vaikka. Siis 16-vuotias olin, niinku sinäkin. Sä sanot sen. Mä sanon aika. Mä olin tosiaan 16 eka kerran kun menetin ja siis tilanne oli tosi semmonen smooth. Ei tapahtunut mitään ihmeitä ja tykkäsin. Mä olin 16 kanssa. Ja tosiaan tää ensimmäinen kerta kannattaa toteuttaa henkilön kanssa, jonka sä tunnet. Sen takia siitä tulee paljon luonnollisempaa ja se ei ole semmoista tosi hämmentävää, että jos sä jossain kotipileissä 15-vuotiaana ekaa kertaa joit 2 siideriä ja menet paneet puukoppiin tai johonkin saatana vaatekomeroon. Saunahuone on yks kans, saunan lauteet. Onko tuttu puhu? Ei oo kyllä itseasiassa saunan lauteet tuttu puhu. Ei tajua se seksikään. Ei ookaan, mä tässä nyt kusetan kaikki, että niinku, et tos yksin tässä videossa. Ite koin ainakin, että olin kyllä ihan valmis tähän touhuun ja... Joo, sama. Mutta sitten kun niitä, jotka on 17 ei ole ihan valmiita, niin sillä ei tosiaan ole mikään kiire sillä... Niitä syyden menettämisen. No, suomeksi siis se. Sillä ei ole mikään kiire, eikä sitä välttämättä tarvitse sille niinku häpeää, mutta siis joku on vähän tälleen kehittyy omaa. Kyllä. Omaa tietä, tahtia. Ja jos sä mietit, että sä oot 17, 18, ehkä 19 mietit, että sä oot neitsyt, että tää on hirveen noloa, niin... Siis jos et oikeesti rehellisi jollain, niin ei se ole. Se on siis... Ketä kiinnostaa? Niin, ihan oikeesti, että se tulee silloin, kun se tulee. Et ei sitä kannata niinku mennä etsimään. Moi, mun nimi on Roni, voit sä viedä mun neitsyyden? Se on ehkä silleen, kyllä se varmaan silloin yläaste, meidän 16 yläasteikäisenä. Niin silloinhan siitä tuli semmoista ehkä painetta vähän. Totta kai, siitä tulee painetta. Ryhmä saatana tossa noin ja aijin kanssa kalejaa juodaan siellä Karjalalla ollaan. Ja sitten niin puhutaan vähän paremisesta tämän tällaista. Ei muuta kuin itseluottamusta kehiin. Kyllä. Oikeesti, silleen mikään kiire. Just näin.
miten seksistä tai yhdynnästä saadaan mahdollisimman vähän kiusallista, on se, että sä tunnet sen henkilön. Siis oikeesti siitä tulee jotenkin hirveän kiusallista, jos te ette tunne, tai jos se mimmi on muutenkin silleen ehkä kiusallinen, että te ootte tuntenut joku 3 päivää, niin se on silleen vähän silleen... Tai 3 tuntia. Niin kuin lähes Niin, niin siitä tulee oikeesti paljon luonnollisempaa. Siitä se on semmoista, niin kun teoks, että tunnette toisenne, niin voit tuntea sen alakehonkin sillä. Mä en ole ihan varautunut, ei puhu niin totisesti tässä kuin joku tohtori ja sit yhtäkkiä tuli tollanen. Käytätkö ehkäisyä? Käytän. Ja välillä en. Mm. No, kumilla vai ilman? Se riippuu ihan tilanteesta. Ihan oikeesti siis mä en sano, että ilman kumia on paljon paljon parempi harrasta seksiä. Mm. Koska se on fakta, että se ei oikeesti oo. Siis, kyllä mä ymmärrän omalla tavallaan, jotenkin helpompi olisi olla laittamatta, että tämä antaa mennä vaan. Mm. Mutta jos sä haluat taudella välttyä, niin... Välillä on myös tilanteita, milloin on ehkä jopa sen tilanteen, mikä se sanoo edetessä. Edetessä ja semmonen, niinku, ettei pilaa tunnelmaa, että sitä ei käytä. Mutta silloin pitää kyllä tietenkin varmaan, että se käyttää se mimmi. Noita jotain ehkäisyä, koska ehkäisy on hyvin kannattavaa, koska me ei näitä... Joona junioreita ei kyllä ole. Kumpikaan meistä ei sano, että pitäisi vetää ilman kumia, mutta me ei haluta tehdä tästä myöskään sellaista seksuaalivalistusta, että muistakaa aina käyttää kortsoa. Totta kai se on tärkeää, jos sä haluat tauteja, tai ehkäisyä on aina tärkeää, että kannattaa varmistaa, että se mimmi käyttää tota ehkäisyä. Pojat. Testitekö te mitä myös? Paitoja löytyy meidän verkkokaupasta! Eli kannattaa tarkkaan miettiä, käytätkö kumia vai ei ja kenen kanssa. Ja tilanteen mukaan. Juu, että kannattaa miettiä, että jos sulla on vaikka hyvä frendi. On sun kokemus tästä, voitko sä kertoa nopeet? Tai että tästä videosta tuli liian lyhyesti, kerro vähän näistä. No mä oon pannut kerran kaveria, onks hyvät kaksi? Ei sillä väliä. Kaksi kertaa. Ei sillä väliä. Tehkää seksiä. Nähdään ensi videossa. Morjens.